nimellä, ei, joka sotketaan parhaan pelaajan palkinto, mutta siis kyseessä on paikalle vaivautuneen palkinto. Ja tyypillistä on tietenkin, että tämän palkin turnauksen myöntänyt Matti Valkama, ei te ole paikalla, vaikka hän viimeksi sai tämän itse potkupallossa, jos joku muistaa. Ja perinnehän on ollut kuitenkin niin, että tämä on aina mennyt niin sanotulle voittaneelle joukkueelle. Ja eli tässä tapauksessa sitä ei ollut kauheasti epäselvä, että punaiset eivät voineet saada tätä. Ja kaikki eikö muistavat varmaan tuon Tossulla potkupallon, niin kuin sen viime kerta sen tilanteen, että niin kuin, jos tämä olisi yritetty antaa tämän paikalle vaivautuneen palkinto jollekin henkilölle, se olisi ollut helvetin vaikea antaa sille, anteeksi kielenkäyttöön, mutta kyllä tämä nyt menee tämän, ei ihan noviisille, mutta melkein sulkapalloille ja Matti Mielanen. Ah, joo, kiitos. Ja kaiverus pitää olla siinä sitten seuraavaksi kerran. Hei, tähän on liikuttava. Puhe! Lyhyt. En minä ole mitään ennen voittanut. Tämä oli pieni askel tossupallolle, suuri askel minulle. Selvä. Ja toiseksi ihmetti, että varmaan miksi olen kutsunut teidät tänne, mutta se on ihan. Tämä on hienoa, että mä juon tästä juon.